Joo, ole hyvä, kysy vaan. No mitä pitäisi tehdä, kun tyttöystävä on ollut mulle jo viikon putkeen vihainen ja mä en oikein näitä tiedä, mistä se on vihainen, niin tämä on nyt vähän ongelmallista. Okei. Hän ei ole sitä sitten sanonut sulle, hän on vaan olettanut, että sun pitäisi jotenkin ymmärtää yskästä. Niinkö? Joo, juuri niin. No, tämä on se peruslähtökohta, mikä meidän miesten ja naisten välillä on, että naiset ei suoraan sano ja miehet ei taas yskästä ymmärrä, että tuommoinen energia siinä nyt ihan päällimmäisenä nousee. Mutta onko sattunut jotain sellaista, mistä hän olisi voinut ikään kuin sitten ottaa tämmöisen asenteen sua kohtaan? No, en mä tiedä oikeastaan. Olisikohan niistä sun korteista apua, onko ne kuinka luotettavia ne sun kortit? No kuule ihan, miten sä lähetät sieltä sen sun energias tähän, niin kuinka paljon sä luotat, niin se samassa suhteessa näkyy. Elikkä, Tai voiko tollasia kortteja ostaa itsellekin? voi, voi, voi. Saako niitä, mistä niitä saa? No niitä saa esimerkiksi näistä tämmöisistä esoteerisista kirjakaupoista, joita löytyy useimmat paikkakunnat, niitä voi tilata netistä. Niitä on, sun kannattaa katsoa, siellä on hurjatkin määrät tämmöisiä, niitä Ja on. ne toimii varmasti. No siis, tiedätkö, mä kerron sulle just, että mikä se periaate on. Eli No eikö mä se. vaan ajattelin, että kun jos ne ei maksa kovin paljon, niin mä voin ostaa semmoista ja näyttää sitten mun lapsille, että millaista paskaa täällä on, että kun Okei, no niin. Sä voit olla ihan sitä mieltä, kun sä haluat, ja sä kerrot sitä eteenpäin, ja sä sitten uskot siihen, mihin sä uskot, ja sulla on täysi vapaus siihen. Näin se menee. Ja sitten myöskin se on hyvä esimerkki varmaan, kun kiroilee suorassa lähetyksessä, niin se on varmaan sitten jotenkin hyvä niille lapsille, sitä mieltä kuin olet, mutta meillä on vapaa tahto jokaisella. Mutta tässä tuli, tämä on oikeastaan hirveän hyvä, että tänne tulee tätä tämmöistä, että näin tämä negatiivisuus on niin vahvassa ja se ikään kuin vangitseekin ihmisen jollain tavalla, että se saa ihmisen niin kuin voimaan lopulta huonosti. Mutta toisaalta se on hyvä, kun se oikein tulee ääripisteeseensä, niin jossain kohti se muuttuminen sitten tapahtuu.